Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt sen verran on varmaan ihan paikallaan todeta, että Ukrainan hyökkäys tai vastahyökkäykseksi, ja sitä kutsutaan, etenee todella vauhdilla ja pelottavalla tehokkuudella. Eli tämä kenraali Everstin nerokkuus ja muiden johtajien nerokkuus toimii. Venäjän joukot ovat joutuneet todella niin kuin ahtaalle ja siellä ilmeisesti on ihan jo pakokauhunkin piirteitä. Ja siinä on se vaara, että Hertsonin alueella esimerkiksi nämä venäläiset, kun ilmeisesti Putin ei ole antanut lupaa vetäytyä, niin ne voi joutua pian saarroksiin. Ja Harkoven suunnalla esimerkiksi niin venäläiset joukkoja ei ole ollenkaan tarpeeksi, että siellä edetään kovaa vauhtia. Kohta Ukraina siis etenee vääjäämättömästi niille alueille, jotka siis Venäjä on julistanut osaksi Venäjää. Venäjä on määritellyt näitä maantieteellisesti näitä alueita, joka on tietysti aika erikoista, mutta joka tapauksessa nyt Ukraina hyökkäys etenee tosiaan laajalla rintamalla. Heillä on tämmöinen, sanotaanko, ote siihen hommaan. Heillä on aloite käsissään. Mutta samalla Ukrainan tiedustelu varoittaa monestakin eri asiasta. Ukrainan tiedustelu varoittaa siitä, että Venäjä todella saattaa käyttää tässä jossain vaiheessa ydinaseita, taktisia ydinaseita, kun se joutuu nyt erittäin ahtaalle ja joutuu siis aivan noloon asemaan, kun se rintama tuntuu repeävän joka puolelta. Venäjä on Soikun mukaan, puolustusministerin mukaan saanut 200 000 miestä värvättyä. Aika pieniä joukkoja sinne rintamalle on vielä tullut. Oliko se viikon aikana noin 2000 venäläistä jo antautunutkin Ukrainan joukoille. Joka tapauksessa, niin kuin tämä Amerikan erityisasiantuntija sanoi, niin ainakin lyhyellä tähtäyksellä Ukraina etenee todella vääjäämättömästi ja Venäjän on vaikea saada niitä joukkoja sieltä, tätä reserviä, kun sehän pitäisi kouluttaa. Ja tietysti siellä on jonkun verran jo sellaisia, jotka on innokkaita, jotain ehkä osaakin. Ja se varmaan tulee jossain myöhässä vaiheessa auttamaan Venäjää. Muutenhan siellä ilmeisesti tulisi ihan täys kaos Venäjän joukoissa. Mutta se, mitä Ukrainan tiedustelu myöskin varoittaa, että Venäjän tällaiset erikoisoperaatiot, se on mielenkiintoista, puhutaan erikoisoperaatiosta länttä vastaan, niin se ei ole vaan siis Ukraina, vaan ollaan nyt tekemässä länttä vastaan. Niin Ukrainan tiedustelu varoittaa, että Venäjän tämmöiset erikoisjoukot ja muut tulevat tässä pitkin talvea ja ehkä jo lähiaikoinakin häiritsemään näitä energiayhteyksiä, varmaan dataayhteyksiä. Baltialle he ovat valmiit tekemään. Ja aika mielenkiintoista, että uutisissa vältetään sanomasta, että Suomeen, vaikka Suomikin siellä tietysti on listalla. Johan se kumma, jos ei Suomi ole, kun Suomi on menossa tai pyrkimässä NATOon, niin jos Venäjä ei pyrkisi tekemään täälläkin omia tihutöitään. Mutta ilmeisesti Suomen media ei uskalla sitä mainita, koska se pelko on, että ihmiset rupeaa huolestumaan ja kauheinta olisi, jos ne rupesivat kyselemään, etteikö ne virkamiehet ole tehnyt mitään asioiden hoitamisesta. Mutta eihän se mitään. Meidän uusi virkamiehen määritelmä Suomessa on, virkamies on henkilö, joka ei virka mitään. Ja meidän hallitus on lähes toimintakyvytön näissä asioissa ja on se jotenkin, että hoitajienkin palkat piti sopia, niin SDP ja Vasemmistoliitto vielä senkin tuntui sotkevan niin, ettei nyt oikein tiedetä, miten niitä hommia taas pitäisi niin kuin soveltaa. Se on vähän niin kuin tämän Turkin kanssa tehdyn sopimuksen kanssa, että ei oikein määritelty, että mitä ne sopimuksen pykälät sitten käytännössä tarkoittaa. Mutta tämmöinen kehitys on olemassa ja se on tietysti oikein, sanotaanko mahtavaa, että Ukrainalla on tämä momentum, tämä ote, kuinka pitkälle se vie, missä vaiheessa Venäjän ilmeisesti aika väsyneet, uupuneet joukot
saavat täydennystä, saavatko ne, entä se 200 000, koska ne miehet alkaa olla siellä käytettävissä, mikä heidän motivaationsa on. Mutta se suurin kysymys on meille kaikille, rupeeko Putin jossain vaiheessa käyttämään näitä taktisia ydinaseita, ainakin ilmeisesti valmiustilaa ollaan menossa lähelle. Ja sitten se oma kysymyksensä, kuinka paljon niin kuin tämä Ukrainan tiedustelu epäilee, että Venäjä tulee tekemään tässä ihan lähitulevaisuudessa pitkin tosiaan vuotta ihan systemaattisesti länsimaille, Baltia, mahdollisesti Suomeen ja muualle tämmöisiä tehokkaita iskuja, joilla he häiritsevät erilaisia yhteyksiä ja energiayhteyksiä ja kaikkea. Kyllähän se mielikuvitus on rajana. Eikä se Ukrainan tiedustelu huvikseen näistä puhu, että kyllä se varmasti on totta. Eli kyllä meidän pitäisi varautua ja meidän pitäisi vaatia näitä meidän ministeriltä ja ministeriöiltä kaikilta sitä, että siinä mitään, ei sitä voi salata kovin pitkään, että meillä on ne valmiudet tosi huonot. Ja se näkyy siinä, että ei edes meille anneta mitään asiallisia ohjeita. Ei ydinlaskeutumaan varalta, ei loikeasti pitkien sähkökatkojen minkään varalta. Että kyllä tämä niin kuin on niin huteraa kuin olla ja voi. Ei kyllä tällaisia ihmisiä, jotka meillä niin kuin siellä ministeriössä ja muualla on töissä, ja nämä ministerit etunenässä, niin näillä taida olla oikein kriisin kannalta niin kovin muuta kuin haittaa. Ne pitäisi panna niin kuin pois siitä tieltä, mutta kuka ottaa hommat? Toivottavasti me nyt otamme opiksi ja tosiaan muuttuisi tämä, että ministerit valittaisi ei puolueeliitin toimista, vaan että ne ministerit valittaisiin pätevyyden perusteella. Kyllähän puolueesta toivon mukaan on se puolue sitä aika huonossa jamassa, jos ei sieltä nyt puolueesta löydy päteviä ministereitä. Ja silloin ne ministerin pätevyysehdot varmasti pitää olla semmoista kuin minkä tahansa tämmöiseen vaativaan tehtävään on ja täytyy hallita oma alansa ja niin poispäin. Jatketaan tämmöistäkin asioiden miettimistä. Jos haluat minun kanssa olla miettimässä näitä, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen merkitys on siinä, että tämäkin video leviää ja tämän kanavan asiat. Ja yhä useampi suomalainen rupesi miettimään itse omalla järjellään sitä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Teidän ei tarvitse välittää ja uskoa, mitä minä sanon, tai olla uskomatta, voitte uskoa, voitte tehdä mitä sanoa, mitä tahansa. Mä vaan välitän sitä, mitä mulla on kokemusta elämästä, mitä mä saan tietoa, ja yritän saada teitä aktivoitumaan miettimään asioita. Siis tärkein asia on se, että me ajattelemme, käytämme aivojamme ja mietimme asioita, emmekä ota vastaan vaan sitä, mitä meille joka tuutista työnnetään. Tämmöistähän se elämä on. Vastuullisuutta ja sitä, että selvittää asioita, tekee ratkaisuja ja hoitaa sitten sitä pohjaa myöskin omaa elämäänsä. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan uusien mielenkiintoisten haastavien aiheiden äärellä. Kiitos paljon. Hei hei.